hetkeen. Tartu tankoon. Pyörähdys elämän virtaan, joka voimallaan nöyrästi syleilee uusiin maailmoihin. Itseesi ja ykseyteen. Kaikki. Kohtasimme kylmän terästangon juurella, joka kukkii iloa. Yhdistää. Hetki. Tartuimme tankoon. Jos en olisi aloittanut tankotanssia, niin tuskin. Kyllä se on ollut semmoinen todella silmiä avaava kokemus. Ja se on oikeastaan aika käsittämätöntäkin, että miten yhdellä lajilla voi olla näin suuri vaikutus. Mutta monestihan se on, että sun täytyy vain löytää se oma juttu, se oma laji ja se oma kiinnostuksen kohde, mikä sitten on sitä sinua ja auttaa sinua jaksamaan ja auttaa elämässä eteenpäin. Vanhempi poika, kun mä hänelle sanoin, että on aloittanut tankotanssin, niin kyllä hänellä niin silmät laajeni lautasen kokoisiksi. Mitä sä oot nyt mennyt tekemään? Mutta sitä myötä, kun se ura on edistynyt ja tullut menestystä kisoista ja on tosiaan ollut 5 vuotta nyt ohjaajana, niin arvostus on sitten noussut lajia ja minua kohtaan myöskin siinä sivussa sitten. Mamma pärjää. Ihan positiivista palautetta on tullut ja sitten myös sitä, että maailman vahvin mummi, kun minähän olen myös mummi, niin se on semmoinen niin kuin käsite, että yhtä vahva kuin Peppi Pitkä tossa. Mä kyllä haluaisin tästä melkein uraa. Tai silleen, että mä haluan näyttää muille tätä mun osaamista ja näyttää mun taitoja. Ja niinkö ulkomaille varmaan haluaisin lähteä oppimaan. Tässä tuli tämä pronssimitalli ja sanotaan näin, että en mä lavalla enkä missään tuntenut semmoista ihmeellistä dramatiikkaa tai muuta, että nämä on viimeiset kisat, että se on semmoinen hieno jatkumo. Että elämä menee eteenpäin, että mä olisin ikinä edes arvannut, että mä olen tankotanssissa mukana. Ja mitä nyt on tulossa, niin en mä tiedä yhtään, että sekin on ihan hauskaa. Tiedän, että kyllä elämä jotain aina antaa tilalle, jos vaan on aikaa tehdä.